No niin, morjesta vaan nyt, että Karke on täällä mun... Sitten, tai oikeastaan niinku... Mä oon täällä, mut sit täällä mun kaverina on Karke, Karke sit se sanoi, että se voi tehdä sellaisen sen omalle kanavalle, että mä saan vähän enemmän subeja ja silleen. Ne, kun mulla on toi 10 nuklääriä ja... Oliko se 100 nukkeja? Niin sen takia Karke teki, että sillä itellä on vaan jotain 2 nugeaksi oli. Niin. Nyt mä voin pelata vaikka runeakin ja tehdä siitä videota, mä oon lesboja. Se on, että... Mä tykkään noista parpeista. Ja sitten oottakaa mulla vähän kippiä, että on jalka No niin, katsokaa, mä pelaan tätä MP3, kun tää kaikki varmaan näkee. Se on aika hyviä varmaan, jos et näe. Sitten hopsista mä kuolin. En kuollutkaan. Te vaan huijasin teitä. Siis tää on jälkikommentaari. Eikö siis miten se meni? Mä tää on vissiin live-kommenteeri. Niin. Katsokaa se bugaa ihan selvästi. Käyttää näitä laihäksiä. Siis ihan kunnolla. No mitäs vitsiä tää kamera nyt lakittaa? Ei tule nyt vastustajaa! No niin, morjesta vaan, mut eikö niin mä sanoin jo moi? Joo, niin. Ja sieltä, että mikä pommi on maahan. Joo, niin. Oota, mulla ei ehkä oikeesti puhuttavaa nyt tässä, et... Mut kumminkin. Suvatkaa, tilatkaa ja tehkää kaikkea mikä saa mulle paljon tilaajia. Niin jakakaa Facebookissa. Et se ois sitten varmaan moikka moi!